Moikka tsykkämään kaikki! Tänään siis pelataan taas vähän Clash Royale. Ja joo, tässä on mun juomapullo. Ihanaa. Nyt tulee Legendary Cannon. Se on melkein, mutta joo. Tänään siis pelataan vähän Clash Royalen uusimmalla kortilla, joka siis on clone spell klooni. Ja se tupla ruupit tietyltä alueelta tekee jokaisesta kloonin. Ja jokaisella kloonilla on vaan yksi heltti, niinku yksi ice spirit ja pum. Ja joo, mä yritän nyt tehdä tämmöteen dekin, missä olisi paljon niinku tällä teitä kaikkea niinku hordeja, tällä teitä niinku mihin ihmiset yleensä käyttää jotain arroveita ja aispirittejä niinku, että sais sitten niille klooneille niinku pikkusta suojaa, että ne niinku sais tehtyä jotain niinku. Koitetaan toimiiks tää. Okei, tässä on nyt tää dekki. Me mennään vaan battleen niinku, mennään vaan challenge, otetaan classic challenge ja lähdetään meneen niinku. Nyt mulla on semmonen fiilis, että nyt tulee voittoja niinku, siellä tulee joku Tiago ja joo niinku. Okei, koitetaan heti, laitetaan mineri tonne ja mirrorataan mineri ja sitten kloonataan molemmat. Katsotaan voiks tää, tekeeks tää niinku paljon damakee vai okei, siellä on mini Pekka, eli joo 2-1 ja okei, sinne kuoli. Ja okei, tuolla on oma mineri. Okei, alku oli aika huono, mut me ei olla vielä hävitty. Katsotaan, että jos täällä... Okei, tuolla on arrowskin, okei. No niin, nyt koitetaan, koska toi käytti se Ice Spirit ja Arrowin, niin nyt laittaa mini horde ja... Okei, siellä tulee Hawk Rider. Mut okei, me laitetaan miner, noin kuitenkin... Siellä on freeze, okei. Mut toi ei silti tee paljon damakea, ainakin mä okei, toi Hawk Rider teki aika paljon damakea, mut nyt meillä on kunnon tämmönen pikku joukko ja... Sieltä tulee taas se Ice Spirit ja okei, mut noin selvis. Nyt äkkiä kloonataan, nyt äkkiä. Arrows, mut meillä on. Ei päässyt tornille. Tuli röyhtää, se on aika jännä, mut nyt. Yritetään nyt saada, jos saatais tämmönen kunnon hyökkäys. Nyt niinku pistää vähän. Okei, saisko clone spellin sinne, se olisi aika kova juttu. Nyt äkkiä. Mutta okei, yritetään nyt kuitenkin voittaa. Me ei saada luovuttaa, koska nyt tehdään semmonen kunnon hyökkäys. Toi pelasi se arrowsit ja vähän aikaa se Ice Spirit, joten nyt sillä ei voi olla mitään. Nyt hyökätään, nyt tuotaan se. Ja klooni sieltä, no niin mirrorataan, paljon truppeja, ei se freezas. Okei, mut noi kloonit ei näköjään oo siinä jäässä ja okei, sieltä tuli yksi arrows ja pum, sinne meni. Kaikki meni. Okei, mut me ollaan hävitty. Tuolla kuitenkin, tollakin on tosi vähän helteissä, niinku yritetään mirrattu miner, se voisi tuota ton tornin, niinku yritetään, niinku me voitetaan niinku, no niin nyt tulee, niinku parista damakea, kyllä pystytään siihen, nyt kloonataan vielä, niin kyllä pitäisi tulla ja, siellä on toi musketeeri, okei, me hävittiin tää, mutta me hävittiin tosi tiukalla, joten ei voi vielä sanoa, että tää pakka on niinku ihan kakka, joten niinku mennään vielä toinen battle, ja mä juon tässä välissä. Ja juu toi, no on tää clone spell, vaikka se ei kovin tehokas näitä olevankaan, niin on se ihan kiva. Ja nythän on vielä kuitenkin tullut se yksi kortti, joku Electro Wizard. Mä olin tosi pettynyt, kun mä näin, että se oikeesti tulee se kortti, koska mä toivoin tosi paljon, että niinku Donald Trump tulisi tähän peliin, koska niinku se olisi ollut vaan niinku paljon viisaampi veto. Niinku, onks niinku kaikilla tyypeillä jotain splash damakea niinku hirveästi pakassa? Niinku nyt tuntuu siltä. Mä toivon, että tää ei oo totta, mut okei, noi minionit hoitelee ton... Sap. Okei, toi Hawk Rider tekee nyt aika paljon damakea, niinku... Mä en ottanut yhtään buildingeja mukaan, se oli ehkä vähän tyhmää. Okei, nyt ihan sama, toi voi tuhota ton tornin. Mä haluan vaan koittaa, että jos mä laitan 2 noita laavahaudeja ja kloonia, niin molemmat tulee niinku ihan sairaasti papseja. En tiedä, varmaan yli 20 tulee. Niin, mä haluan vaan nähdä sen, että niinku, koska mä uskon, että sillä me voitetaan. Niinku, nyt yritetään, ihan sama mitä toi pistää, nyt säästää vaan 2 laavahaudia ja sitten kloonataan ne. Niinku toi Hawk Rider, meillä on 2 tornia ampuu siihen, se ei saa tehtyä paljon damakea. No niin, nyt kloonataan, nyt tulee paljon papseja, niinku, wohoho, ja sillä on se fireball, mä näen, että se pelaa sen, mä näen. Ja se ei pelaa sitä, koska se muut voittaa joka tapauksessa, ihan sama. Okei, nyt näyttää mennä vähän huonosti. Mut se voi johtua vaan siitä, että tää dekki on niinku ihan kuraa. Joten mä koitan vähän toisenlaista dekkiä, ottakaa hetki, mä teen toisen dekin liittyen tuohon clone spelliin. Mun on pakko nyt sanoa, että mua pelottaa tosi paljon, koska mulla on niinku 2
avonaista juomapulloa tässä mun pöydällä, koska niinku mä muuten vois tässä, mä en vois niinku alkaa näitä availee, kun pitää pelata tällä ja ränneti pätki. No niin. Yes, nyt menee niinku lähteeks heti ja juu, nyt tuli battle. Okei, joku ihme tyyppi. Ja okei, nyt meillä on Elite Barbarit, niin testaa niitä, laittaa ne vaan ja clone spell niinku jos sillä ei mitään, niin se oli sap. Okei, mut sieltä tuli Skeletor. Niinku toi olisi tehnyt niin paljon damakea, mutta se niinku se vaan toi tyyppi vaan floppasi mun idea. Okei, no toi hoitelee ton Skeletor-armyn, siitä ei tarvi huolehtia, niitä oli niin vähän. Vähän tekee damakea, mut pitää ottaa vähän uhrauksia. Pätkiks tää niinku okei. Nyt nyt tuli esimerkki. Mua ärsyttää. Nyt laitetaan kunnon hyökkäys. Nyt kloonataan kaikki niinku princess siihen vielä. No niin, äkkiä clone sieltä. No niin, mene. O2 princessistä tekee ihan sairasti damakea. No niin, menkää tornille ja tappakaa se. No niin. Kumpa sieltä ei tulisi mikään ice spiritti, koska ja baby dragon. Clone spell niinku ehkä jos sen veis alemmille areenoille, niin siellä se voisi olla niinku aika OP, mutta niinku täällä oikeassa kunnon battleissä, niin se ei oikeastaan tee mitään. Mutta okei, nyt testaan 4 Elite Barbaria. Tää voisi tehdä jotain niinku, okei, ei se tee mitään. No niin, nyt äkkiä kloonataan. Voisiko se tehdäkin jotain ja okei, ei tee mitään. Ja Baby Dragon taas. Okei, mä testaan tän jälkeen nyt vielä yhtä dekkiä. Jotain tee jonkun vielä hullumman dekin, että katsotaan niinku, että mulla jäi 4 prinsessia kentälle, joten se on saavutus, niinku uusi ennätys mulle. Oikeastaan mä voisin testata tätä mun normidekkiä, että jos siihen vaan laittais niinku clone spellin, niin tekisikö se siitä niinku OP. Ja joo, tossa oli toi mun normidekki, mitä mä niinku käytän aina. Ja chesti, no niin, mortaari. Okei. Mut joo, mennään uusi battle. Niinku, okei, mä en tiedä. Tästä tuntuu, että tästä ei tuu mitään, mut joku Kronos, niinku en tiedä. Ja oikeastaan oli varmaan tyhmä, että mä laitoin Freezin päälle ton clone spellin, niinku ehkä joku Skeleton Fire Spirit olisi ollut parempi, koska tää mun pakan strategia siis on Graveyard ja Freeze, et niinku nyt tää pakka ei oikeastaan tee mitään, mut oikeesti Graveyard Freeze, se on mun mielestä koko pelin niinku OP:n pakka. Siis oikeesti jos teillä on Graveyard ja Freeze ja te haluatte mennä Legendary Arenaan, niin käyttäkää sitä komboa, niinku se on Insta Legendary Arena. Oikeesti mä oon niin surkea pelaaja, että niinku mitä tahansa muuta pakkaa mä käytän, niin en pääsis tänne. Mut mitä vitsiä, se ei edes tuhonnut mun tornia. Okei, aika huono tyyppi. Okei, mut no niin, nyt se torni tuhoutu. Mut joo, Graveyard Freeze, se on paras pakka. Mä teen varmaan siitä myöhemmin jonkun osan. Okei, en tiedä, toi ei näytä tekemään mitään. Okei, koitetaan, voiko Graveyard niinku clone, onks sillä mitään poweria, niinku Graveyard Freeze on ihan mutta onko Graveyard clone niinku okei, mä sanon tuolta tornilta ei mene edes puolia helttejä, se on niinku niin, se on niin huono, mitä eikö se pistä mitään. Okei, niinku oikeastaan mä en tiedä kannattaako mä enää jatkaa, kun mä häviän tän kuitenkin nyt, kun mä menin vähän trollaan ja toi pisti vähän kavereita tuolta, mut okei. Mut joo, tän jälkeen on kyllä sanottava, että clone spell, se ei ollut yhtään sitä mitä mä oletin. Mä ajattelin, se on semmonen OP-kortti, millä Goblin Barrel, kaikki kuolee. Mut oikeestaan se ei oo niinku oikeestaan minkään vörtti. Jossain alemmilla areenalla se voi niinku, se voi olla ihan hauska kortti, mutta niinku oikeassa battleissa se ei niinku, se ei tee mitään. Mutta joo, kommentoikaa mitä piditte tästä videosta, tykkäsitte, ette tykänny. Ja kertokaa jotain syitä jos haluatte ja juu, kertokaa, haluatteko te nähdä lisää näitä Clash Royale-videoita, ja jos haluatte, niin mitä niinku aiheita, niinku haluatteko, että mä käytän jotain golem-dekkiä tai jotain, tee jotain trollia, heitä vaan niinku, moi!